Beybladeissa. Kioja ei ole vielä toipunut taisteluvammoistaan, mutta yrittää valmistautua uuteen kohtaamiseen Jingan kanssa. Myös Jinga taistelee kipuja vastaan. He taistelevat joukkuetovereidensa Nailen ja Masamunen kanssa Beyblade World Championshipsien 3. kierroksen viimeisessä matsissa. Jinga ja Kioja huomaavat varhaisessa vaiheessa olevansa toipilaita. Tiukan kisan tuoksinassa Masamunen ymmärtää, että ei voi päihittää Nailia yksin ja pyytää Jingalta apua. Masamunen Striker puskee Pegasusta eteenpäin ja yhdessä kiekkojen tehot moninkertaistuvat. Kioja yrittää torjua yhteishyökkäyksen erikoisliikkeellään, mutta ymmärtää liian myöhään tarvitsevansa Nailin apua. Nail valmistelee erikoisliikettään, mutta ennen sitä Kiojan Leone saa pahan murtuman. Stadionilla räjähtää ja kun savu hälvenee, ovat Leone, Pegasus ja Horuseus lakanneet pyörimästä. Vai Striker jatkaa pyörimistään. Gangnam Galaxyn joukkueen voittaja etenee Beyblade World Championshipsien finaaleihin. Kioja ottaa tappion rauhallisesti, mutta vannoo vielä voittavansa Jingan. Salakavala pimeys. Onneksi olkoon A-lohkon finaalipaikasta Gangnam Galaxy. Hieno homma! Se oli yksinkertaisesti huikea ottelu. Se innosti meitä harjoittelemaan entistä kovemmin. Kiitti kovasti! Olihan se kieltämättä hurja matsi. Arvasin sen. Kioja on niin keskittynyt Jingan päihittämiseen, ettei se pysty ajattelemaan mitään muuta. Mitä Wildfangin joukkueelle nyt tapahtuu? En tiedä. Odota, Kioja! Minne tahansa menetkin, mä seuraan sua! Pull! Yhdestä asiasta mä olen varma. Kioja jatkaa harjoittelua ja se tulee vielä takaisin haastamaan mut. Munkin pitää harjoitella olekseni valmis kohtaamaan sen. Ensi kerralla saan esitellä itseni World Championshipsien voittajaksi. Älä vielä tuuleta. Beyblade World Championshipsit voittaa Kiinan Wang Hu Chong. Me voitetaan Jinga. Me voitetaan Gangnam Galaxy ja viedään maailman mestaruus. Älkää unohtako meitä. Uusintakierroksen voitto tarjoaa teille uuden mahdollisuuden menestyä. Hienoa, kun ette luovuttanut, vaan palasitte kisaan mustana hevosena. Teillähän on kohta semifinaaliottelu. Euroopan joukkuetta vastaan. Excalibur. Ne tyypit on käsittämättömän taitavia. Saatatte hävitä. Tosi kohteliasta. Ei se mitään. Excalibur on tosi vahva joukkue. Vaikea voittaa. Mutta me luvattiin teille, että me tavataan finaalissa. Me voitetaan! Me ei aiota hävitä niille. Ensin kaatuu Excalibur ja finaalissa me pyhitetään Gangnam Galaxy. Sä sanoit pyhitetään. Tarkoitit kai, että päihitetään. Joo, päihitetään. No, kuitenkin. Me tavataan finaalissa. Hyvä! Harmi, että me ei voida tulla kannustamaan teitä paikan päälle. Me luvataan huutaa niin kovaa, että te kuulette sen Ranskaan saakka. Kiitos kovasti. Nähdään sitten finaalissa. Joo, nähdään! Finaalissa. Kunhan Tsubasa toipuu siksi, me pärjätään kyllä. Tsubasa. Sä säikäytit meidät. Onneksi sä olet hereillä. Me ei tiedetty, mikä sulle tuli. Mutta tärkeintä on, että te peittositte Wildfangin. Niin, kiitos mun taitojen tietty. Mitä? Vitsi vain, Tsubasan ja Jun ansiosta me päästiin sinne asti. Anteeksi, että niin tärkeä matsi jäi multa väliin. Älä siitä huoli. Nyt sun pitää vain levätä kunnolla ennen finaalia. Sä kai olet nyt kunnossa.
Olen. Me päästään finaaliin yhdessä. Niin, hienoa. Onko finaalivastuksemme jo selvinnyt? Ei vielä. Mä toivon, että se on Wang Huzan. Pystyyköhän ne oikeasti voittamaan Excaliburin? Häh? Taas sä aloitat! Mä olen vain rehellinen! Oh? Sä olet mahdoton, Juu. Häh? Mitä nyt? Mitä sä vilkuilet? Mä olen täällä. Kuvitteletko sä muka voivasi osallistua finaaliin muiden kanssa? Mitä nyt? Hei, Tsubasa! Minä haen lääkärin! Polttaa! Rintaa polttaa! Sinnittele! Tsubasa! Sä olet mitä näet. Hyväksy se ja tule luokseni. En tule! Antaudu mulle. Sen jälkeen olosi kohenee huomattavasti. Seis! Lopeta! Tsubasa! Tsubasa! Lopeta tuo! Voitan! Voitan! Mä voitan! Voi ei. Voiko se olla mahdollista? Jotain on tapahtunut! Häh? Tsubasa! Hei, isä! Hei, johtaja! Minulla on teille kaikille kiireestä kerrottavaa. Tulkaa kaikki katsomaan. Ei tuota! Jinky ja Ryuga Battle Bladersin finaalissa! Synkkää aikaa. El Drago-kiekon pimeät voimat olivat vallanneet Ryugan. Tämä video on taas Tsubasan ottelusta. Älä aliarvioi mua! Tsubasa! Tarkkana. Katsokaa näitä kuvia. Ei voi olla! Mitä ihmettä? Ilme on sama. Mitä se tarkoittaa? Isä! Tarkoitatko sä, että Tsubasa... Kyllä. Pimeä voima elää nyt hänessä. Chika ei ollut Ryugan ainoa vastustaja Battle Bladersissa. Muistan selvästi. Käsillä on Battle Bladersin 4. välierän 4. matsi. Kentällä kohtaavat villi kotkakuningas Tsubasa ja tuhon lohikärme keisari Ryuga! Eagle! Rautasiiven isku! Näin Tsubasan erikoisliikkeen voima purkautuu räjähtävästi! Onko tämä koko ottelun päätös? Dragon Emperorin taivassurma ei tuolla peitota! Dragon Emperorin taivassurma! Eagle! Ha! Lappu! Oli uhkarohkea ja hölmöä edes kuvitella, että voisit päihittää mut ottelussa, joten saa tervehtiä epätoivon mottua! Juuri sillä hetkellä El Dragon pimeä voima myrkytti Tsubasan. Tsubasa! El Dragon voima. Hirvittää mua. Rauhoitu.
Ei tässä ole mitään hätää. Selvä. Kuten kaikki tiedätte, Eldragon pimeitä voimia on kyllä syytä pelätä. Ja koska pimeät voimat ovat koskettaneet Tsubasa, ne tulevat varmasti valtaamaan hänet uudestaan. Siksi Tsubasa jättää joukkueen. Epäreilua! Pimeät voimat tulevat ottamaan yhä tiukemman otteen Tsubasasta. Me emme voi mitenkään tietää, koska ne valtaavat Tsubasan kokonaan ja asettavat ympärillä olevat vaaraa. Se on taistellut meidän kanssa tänne asti. Ei me voida nyt hylätä sitä. Anna meidän taistella yhdessä loppuun. Tuo on oikeassa. Tsubasan taistelut ei voi loppua tähän. Meillä ei ole vaihtoehtoja. Mutta johtaja... Juu, kuuntele. Sinun on korvattava Tsubasa edustusjoukkueessa nyt heti. Juu. Mä en suostu. Miksi? Anna Tsubasan jatkaa. Mä en halua viedä sen paikkaa joukkueessa tällä tavoin. Sun pitää antaa sen jatkaa. En voi. Mä rukoilen. Se ei auta. Sun on pakko. Älä viitsi. Hyvä on. Okei. Mäkin lähden joukkueesta. Mitä sä höpiset? Niin. Mä en kestä sitä, että Tsubasa heivataan pois joukkueesta ja mä jään noiden kahden moukan kanssa kolmistaan. Sanoitko niitä moukiksi? Oli miten oli, mä lähden. Ei käy, ei käy, ei käy! Turha yrittää estää. Isä, kiltti, kuuntele mua. Harkitse tätä vielä kerran. Olen niin kiltti. Sä et voi päästää Juuta menemään. Se on meille tärkeä. Ole kiltti. Olette joukkue. Teidän kiekkosielunne ovat hitsautuneet yhteen. Juuri niin. Hyvä on. Me käytämme kaikkia VBBAn apukeinoja löytääksemme ratkaisun. Hyvä, iskä. Mutta ratkaisun löytäminen ei ole helppoa. Emme tiedä pimeästä voimasta juuri mitään. Niin, pimeä voima. Ryuga! Jos Tsubasa kerran sai pimeyden tartunnan Eldragosta, etsitään Ryugaa, niin me voidaan tutkia Eldragoa. Tutkia Eldragoa? Juuri niin. Bonjour! Hetken kuluttua on alkamassa Beybladein maailmanmestaruuskisojen 3. kierros. Voitokas joukkue jatkaa A-lohkon finaaliotteluun ja saa vastaansa Japanin edustusjoukkueen Gangan Galaxin. Ja nyt areenalle saapuu 2 joukkuetta, jotka taistelevat finaalipaikasta. Ensin esittelemme Kiinan joukkueen Wanghu Chongin. Joukkue hävisi ensimmäisellä kierroksella Japanin joukkueelle, mutta palaa nyt uusintakierroksen ansiosta mustana hevosena kisoihin esittelemään Kiinan 4000 vuotta vanhaa taisteluperinnettä. Johtaja Dashan, Chi-Yun, Mei-Mei ja Chao Jing ovat valmiina taistelemaan. Ja sitten toivotamme tervetulleeksi oman joukkueemme Euroopan edustajat Excalibur! Joukkueeseen kuuluvat Bladeauksen keisari Julian Concern sekä Wales ja Sophie. Varajäsenenä toimii Klaus ja hän myös ottelee päivän toisessa matsissa. Sitten suoraan asiaan. Ensimmäinen matsi on joukkueottelu, jossa taistelevat suurenmoiset edustajamme Wales ja Sophie. Otetaan selvää, ketkä kohtaavat tämän hurjan setuskaksikon Kiinan joukkueesta. Xiaoxing, Mei-Mei, teidän vuoro. Siistiä! Homma hoituu. Mä pelaan World Championshipseissä. Mä olin siis niin tulessa. Älä tule liian lähelle, jotta et polta itseäsi. Hyvä baby, näytä niille. Wanghu Chongista ottelevat Chao Jing ja Mei-Mei, très bien! Grand Setus. Ne pystyy torjumaan kaikki mahdolliset hyökkäykset. Nuo tunnetaan konsernin kaksoiskivinä. Kunnon vastus, kuten mekin. Jos meidän tiimityöskentely pelaa, me ei hävitä. Sano hän, joka pelasi ennen täysin oman päänsä mukaan. Mutta olen samaa mieltä sun kanssa. Jep. Me voitetaan. Meidän pitää päästä finaaliin koostamaan häviö Jingalle ja Masamunelle. Näytetään niille Xiaoxin. Okei. Sophie, nyt on aika aloittaa.
Niin. Julian mestariksi! Selvä! Aloitetaan! 3, 2, Anna palaa! Siinä lähtölaukaus tälle historialliselle ottelulle! Trevian! Anna mennä, Aquario! Mitä nyt? Hajaantukaa! Kierrä takaa! Hajaannutaan, Sophie! Kierretään taakse. Mitä nyt? Kiekot hyppäsivät ilmaan! Loistava yhdistelmäliike! Sama uudestaan! He ovat kuin jonglöörejä tai ehkä akrobaatteja! Mon Dieu! Setus! Mei Mein ja Chao Chinin yhdistelmäliikkeet tekevät Sophista ja Walesista selvää jälkeä. Se on kai 4000 vuoden harjoittelun ansiota. Aquario! Kiitävä tulilintu! Virgo, lohikäärmeen myrskymiekkaa! Torjunne Setus! Pyörre! Setuskiekot torjuvat hyökkäyksen. Concernin kaksoiskivet näyttävät timanttiset taitonsa. Niinpä! Puolustus pelaa niin kuin pelättiin. Chao Shin, yhdistelmän aika! Jep, Mei Mei! Nyt mennään! Aquario! Jälleen yksi yhdistelmä. Erikoisliike! Aquario, Kiinan 4000-vuotinen jättiaalto! Setus vaapuu. Lisää vain! Erikoisliike! Virgo, monisuuntakäänteiskelaus! Virgo tykittää nopeatempoisen kiekkokilkan. Tätä menoa setuskiekot ovat pulassa. Hyvä. Juuri näin. Tämä peli me hoidellaan. Julian, miksi se on niin rauhallinen? Vielä kerran! Viimeinen silaus! Selvä! Jättiaalto! Monisuuntakäänteiskelaus! Näemme jälleen heidän uskomattomat erikoisliikkeensä. Päätyykö Excaliburin peli tähän? Ajattelin, ettei yleisö saisi tarpeeksi nautintoa, jos päättäisimme pelin liian nopeasti. Mutta tämä alkaa käydä tylsäksi. Pelailu loppuu tähän. Wales, Sophie. Iske, Situs. Teidän aalton on säälittävän lainepahainen tähän verrattuna. Syöri poik, Situs! Jättiaaltoni katosi! Ei voi olla! Virgo, sinnittele! Kiinni taivaalle, Blue Setus! Erikoisliike! Setus! Mahtimylväys! Okei, erikoisliike. Situs, mahtimurskaus! Yhteiserikoisliike! Setus! Grand Galleon! Aquario! Virgo! Kas näin Deukalionin alta. On turha paeta. Ja voiton veivät! Me hävittiin. Trevian! Ensimmäisen matsin voittajat ovat Excaliburin Wales ja Sophie! Me murskataan kaikki, jotka uhkaa. Julianin mestaruutta. Hävisimme. Peli ei ole ohi. Seuraavaksi voitamme. Jinka ystävinen odottaa. Mä luotan suhun, Chi. Selvä! Chiyun tuo voiton kotiin! Luuletko voittavasi? Älkää tavoitelko mahdottomia. Excaliburin voitto on jo varmistettu. Kiekko on jo laukaistu. Tämä jännitys näyttää
näytelmä ei ihan heti lopu, sillä kohta paikalle tunnelmaan nostamaan saapuu Klaus! S'il vous plaît!